Oikein hyvää päivää katsojat, mun nimi on Roni ja tervetuloa katsomaan 4. vai 3. vai 5. videota Dubaista. En mä pysy enää perässä, kun tää on tapahtunut niin paljon kaikkea. Mutta kuulkaas, tänään perjantaina mennään tuohon aurinkoon kertoo tää. Tänään on pääpäivä, nimittäin tänään me mennään aavikkosafarille. En tiedä mitä se meinaa, mutta kuulostaa harvinaisen mielenkiintoiselta. Me syötiin just, sori, mulla on varmaan hampaan välissä hirveesti jotain safkaa. Kyllä on ammattilainen kyseessä, kun putsaa hampaat täällä ei kesken video. No mut joo, mulla ainakin on, oi sori, mister please ajakaa päälle, niin mä voin laittaa videon nimeksi, että mun yli ajettiin my day. Mulla on ainakin tosi korkeat odotukset tästä, nimittäin tähän seuraavaan juttuun, mitä tehdään, kuuluu vaikka mitä. Aavikolla laskettelua, kamelilla ratsastusta ja niin edelleen. Et niinku, tää video tulee olemaan viihdyttävä. Ainakin toivottavasti. One in the middle, okay? I can sit in the front. Yeah, because you are very close. Kivan näköinen auto. On kyllä. Nyt ollaan autossa ja tää auto on todella korkea, siis varmaan 1,5 metriä maasta, kun pitää astua tänne sisään. Seuraavaksi kerätään vähän porukkaa kyytiin ja sitten ajetaan tunti aavikolle. Oletko koskaan ollut aavikolla? Tunti? Tunti, joo. Ai. Oletko koskaan ollut aavikolla? No missä mä olisin, Roni, ollut aavikolla? Thaimaas? Egyptis? En. Oletko et ehkä Egyptis? Noniin. Oletkohan sä edes syntynyt? No sitä mäkin vähän mietin. Deutsch? Nope. Finland! Schade! Huhhuh. Kyllä on vähän erilaiset näkymät Suomessa tällä hetkellä. No niin, nyt pysähdyttiin ensimmäisen kerran. Ajettiin varmaan 1,5 tuntia tänne aavikolle ja tää meidän kuski ajaa kun hullu. Se ajaa niinku sentin päässä edessä olevaa tyyppiä, kun mennään 100 tiellä. Ja yhdessä kohtaa se ajoi tosi lähellä yhtä autoa, jonka jälkeen kun se ohitti sen, niin sen toisen auton kuski näytti meille keskisormea, jonka jälkeen tää meidän kuski ajoi sen eteen ja painoi hälytysvilkkuja. Ja me oltiin kyydissä, asiakkaat. Ja aina kun se menee kaikkiin käännöksiin, niin se vetää ihan täysin vaan, mutta hauska tyyppi, tosi hauska. Tässä ekalla pysähdyksellä olisi mahdollista mennä ajamaan tommosilla mönkijöillä, mutta se maksaa yhtä paljon kuin tää koko homma, niin ei se näyttänyt sen verran hienolta, että me tehtäis se. Et joo, odotellaan tässä hetki ja sen jälkeen päästään aavikolle. Joo, tota onneks mä en oo täällä vatsataudissa. Nyt tultiin aavikolla ja seuraavaksi löysetään vähän renkaita, että liukuu paremmin tuolla dyneillä. Tää on kyllä ihan kiva, että tässä autossa on tämmöset turvakaaret, että jos mennään ympäri, niin eiköhän pysytä elossa. Siis kato, noi autot oikeesti vetää melkein ympäri. Heti ekaan kulmaan. Nyt ollaan ihan pidossa. Mun mielestä parasta tässä on se, että täällä on jotain 80-vuotiaita mummoja meidän kanssa. Jotka menee ihan innoissaan. Täällä me ollaan tälleen, että me peletään enää. Tulee kyllä ihan hullua. En mä tiedä. Don't catch me! Aavikolla ollaan. Onpas muuten pehmeitä hiekka. Ihan kuin jotain maustetta. Aiot sä laskee lumilaudalla? Tai hiekkalaudalla? Joo. Ei noi looserit osaa. Ei niin. Oi vittu! Hyvä Roni, hyvin meni.
Kyllä on pakko myöntää, että mulla on aika paha olo ton autokyydin jälkeen. Hirveitä pomppuja ja käännöksiä. Saavuttiin juuri kämpille. Täällä sitten on kaikenlaista showta, kun aurinko laskee ja syödään ruokaa ja sen sellaista. Nyt kuitenkin Miken kanssa olisi tarkoitus mennä ensimmäistä kertaa ratsastamaan kamelilla. Vai ootko koskaan ratsastanut? Joo. Aha, okei, Mike on. Missä? Ruottis. Ruottis. Ai sielläkin on. Joo, Ruotsin laivalla. Hoho! Joo. Voi, kun ne on niin söpöjä. Voitaisko ottaa yksi Suomeen? Oh. Ai sä meet eteen. Joo. Etupenkille. Jalka tästä. Anteeksi. Kirahvi, vai mikä sä ootkaan? Jostas tää polkasee lujaa ylös. Jostas tää polkasee lujaa ylös. Hyvä, että mulla on tää GoPro, niin mä näen sun niska. Tää tulee kyllä aivan beesissä tää seuraava kameli. Okei, kohta mennään alas. Ja tää menee aika nopeasti alas. Jos tää menee yhtä nopeasti alas kuin ylös. Ja tää menee mun mielestä silleen, että se menee eka eteen, niin sit me mennään sille. Ja okay. Sit sä tuut mun yli, sit se menee pylly alas. Voi herra. Samalla kuin Brun. No. Joo. No niin, mitä sä tajusit siitä hold tight? Ja mitä mun selkää tulee? Me ollaan alhaalla. Olet hyvin lähellä, ystäväni. Hyvin lähellä. Muistakaa, kameli on kaveri. Ei sapuska. Nyt on tullut hämärä. Kohta aletaan syömään. Tuolla alkaa tämä show. I can take one blanket. En olisi voinut kuvitella, että valitan kylmyydestä, mutta on täällä aavikolla iltaisin aika kylmä. Toi tyyppi on pyörinyt varmaan 500 kierrosta. Vois kuvitella, että alkaa vähitellen pyörittää. Nyt on tullut pilkkopimeää ja meidän on aika siirtyä takaisin kotiin, eli hotellille. Oli kyllä hienoja esityksiä, hyvää ruokaa ja muutenkin tosi onnistunut reissu. Tää oli kyllä hauska päivä, ainakin mun mielestä. Ja uusia kavereita. Ja uusia kavereita saatiin kanssa. Ja samoilla slideilla takas kotiin. Tää kuski on ihan hullu. Toi piippaus meinaa sitä, että mennään ihan liian hitaasti. Ahtung! No niin, nyt ollaan palattu takaisin Suomeen ja heti ensimmäinen asia, mitä mä tein, kun mä astuin Suomen mantereelle, oli se, että mä haistoin sitä puhdasta Suomen ilmaa, mitä Dubaissa ei ollut. Siis oikeesti mulla ja Mikellä oli vaikeeta hengittää Dubaissa. Siellä oli jotenkin huono ilma tai jotain. Kaikkialla. No mut kuitenkin, hauska reissu. Nyt kuitenkin ollaan Suomessa ja perinteiset normaalit videot jatkuu. On se matkailu kivaa, kun pääsee vähän avartamaan omaa maailmankäsitystään. Kun ei tiennyt yhtään, että minkälainen paikka Dubai on, niin nyt tietää. Että niin, kyllä nyt on jotenkin silleen tosi rento olo, kun oli viikon silleen lomailemassa. Mutta nyt ollaan taas Suomessa ja odottakaa vaan, siis semmoista settiä on tulossa tänne YouTubeen, että te ette ees arvaa, minkälaista on tulossa. Kuulostipa tosi hyvältä. No joo, me nähdään seuraavassa videossa. Painakaa tykkäystä, jos haluatte lisää matkailuvideoita. Mun nimi on Roni, se on moi moi.